Hei vaan kaikille. Tervetuloa tänne Vasemmistoliiton pormestariehdokkaiden lähiöiltaan. Mä oon Minna Minkkinen Tampereelta, Vasemmistoliiton varapuheenjohtaja ja Tampereella meidän pormestariehdokas. Sitten mulla on täällä Helsingistä Paavo Arhinmäki, Turusta Mirka Muukkonen, myös pormestariehdokkaita. Ja sitten Oulusta, ei pormestariehdokas, mutta ehdokas ja pitkän linjan kuntavaikuttaja ja entinen kuntaministeri Martti Korhonen, jonka kuva ei nyt näy teknisistä syistä, mutta mukana kyllä on. Pidemmittä puheitta mennään esittelyihin. Esitellään itsemme ensin ja sitten päästetään Martti Korhonen vauhtiin. Hän kertoo meille ajankohtaisista asioista, mutta Paavo on hyvä. Joo, minäkö aloitan? Heti mä sen unohdin sen meidän säännön. Paavo Arhinmäki todella on Helsingissä Vasemmistoliiton asettamana pormestariehdokkaana, ja mun tehtävä niin sanotussa pormestarivaalissa on muistuttaa, että nyt ei käydä pormestarivaaleja, vaan kuntavaalit, ja se on ratkaisevaa, että mikä on valtuuston voimasuhteet, mitkä ei ole oleellista, että mikä on pormestarin nimi, ei edes ole oleellista, että mikä on suurin puolue, vaan oleellista, mitkä on voimasuhteet, ja Helsingissä on näkynyt hyvin selkeästi nyt tämän 4 vuoden aikana, kun meillä on ollut Jan Vapaavuori pormestarina, niin hän niin kuin oikeastaan kaupunginhallituksessa kerta toisensa jälkeen ihan isoja merkittäviä hankkeita häviää. Meillä on samaan aikaan olemassa myös punavihreä enemmistö. Vasemmistoliitto, demarit ja vihreät muodostaa myös enemmistön Helsingissä. Ja ollaan niin kuin pystytty tekemään paljon hyvää politiikkaa tällä enemmistöllä, joka osoittaa sen, että tämä pormestarimaali on vähän samantyyppinen kuin 2003 eduskuntavaaleissa, niin sosiaalidemokraatit ja keskusta vaalitaktisista syistä keksi pääministerivaali. Niin nyt on vähän niin kuin ainakin Helsingissä, niin kokoomus ja vihreät puffaa pormestarimaalia sillä ajatuksella, että se niin kuin tavallaan kanavoisi ääniä näille kahdelle puolueelle. Mutta oleellista on nähdä se, että se, ketä on valtuutettuina, on ratkaisevaa. Ja mielenkiintoista on se, että mielipidemittauksissahan näyttää siltä, että sekä kokoomus että vihreät on Helsingissä menossa alaspäin ja Vasemmistoliitto kolmansissa vaaleissa peräkkäin on lisäämässä paikkoa ainakin mielipidemittausten perusteella. Joka kertahan se on aina vaikeampaa ja vaikeampaa ottaa sitä uutta vaalivoittoa. Mutta tämä voisi johtaa myös, jos näin käy, niin siitä positiiviseen asiaan, että kaksi puoluetta ei voi enää muodostaa enemmistöä, että ne tarvitsee aina mukaan muita puolueita, joka on myös demokratialle hyvä asia, että ei synny mitään niin kuin duopolia tai tietysti pienissä kunnissa yksittäinen puolue tekee. No, se mikä mulle oleellista tässä niin sanotussa pormestarikampanjassa on se, että pyrin puhumaan lähiöistä ja lähiöiden palveluiden puolesta. Helsingin slogan on ollut, että maailman toimivin kaupunki, Jan Vapaavuori pormestarina lanseerasi tämän, niin se on käytännössä tarkoittanut maailman toimivinta kaupungin keskustaa. Ja ne hankkeet, joita tehdään, niin ollaan tehty ennen muuta kaupungin keskustan suuntaan ja enemmän hyvinvoiville alueille. Ja nyt tarvitaan sellainen niin kuin iso lähiöprojekti, että tavallaan käydään lähiö lähiöltä läpi Helsinki, että miten palvelut toimii, miten palvelut pelaa, missä mahdollisesti on puutteita, ja tehdä sellainen investointiohjelma, jossa huolehditaan lähiöistä. Suurin osa helsinkiläisistä kuitenkin asuu lähiöissä. Ja se tuntuu päätöksenteossa unohtuvan myöskin Helsingin valtuutetuista. 2/3 asuu kantakaupungissaan asunut, vaikka enemmistö asuu muualla, joka varmaan kertoo siitä, että tietysti hyvinvoivilla alueilla äänestysprosentti on korkeampi ja myös siitä, että on niin kuin taloudellisia ja muita mahdollisuuksia tehdä enemmän kampanjaa. Että tavallaan on huomannut, että on joutunut olemaan nytkin se ääni valtuustossa, joka muistuttaa aina siitä, että lähiöitä ei saa unohtaa ja puolustamaan niitä alueita, joista valtuutettuja tuet. Esimerkiksi kun puhutaan vaikkapa kouluista, lähikouluista, joka on se lähiön sydän, se keskipiste. Ennen puhuttiin, että kirkko keskellä kylää, nyt mä sanoin, että peruskoulu keskellä lähiötä. Niin tavallaan huomannut sen aikoina, kun opetuslautakunnassa yhdessä toimii, että kun on ollut tämmöisiä lakkautuslistoja, niin
niistä alueilla, jossa ihmiset vain tyytyvät kohtaloonsa, jossa ei osata nousta puolustamaan, jossa ei ole kontakteja, niin helpommin niissä suljetaan koulu kuin sitten semmoisia alueilla, jossa on positiivinen. Se on positiivista, että ihmiset toimii yhdessä ja lähtee kamppailemaan omien lähipalveluiden puolesta, mutta se ei voi olla ainoa kriteeri. Tämän tyyppisiä asioita mä pyrin nostamaan esille tässä niin sanotussa pormestarivaalikampanjassa, jossa myös keskeisten pormestariehdokkaiden joukossa on ainoa, joka edustaa lähiöitä myös tällä hetkellä asuinpaikkana. Kiitos Paavo. Mirka, ole hyvä. Kiitoksia ja moikka kaikille. Mä olen Muukkosen Mirka Turusta ja Vasemmistoliiton pormestariehdokas täällä. Ja mä olen ollut yhden kauden poissa nyt välistä valtuustosta, koska jättäydyin silloin itse pois, mutta nyt olen takaisin aika intoa täynnä, ja mitä enemmän näitä vaaleja nyt on käyty, niin sitä enemmän tulee intoa mukaan. Minulla kuitenkin on aika pitkä puoluetausta. Olen toiminut Turun Vasemmistoliiton puheenjohtajana, ja sitten olen ollut 3 kautta valtuustossa, 1 varalla ja 2 varsinaisena jäsenenä, ja sitten nimenomaan sosiaali- ja terveyslautakunnan jäsenenä. Puolueessahan olen ollut myös puoluehallituksessa ja puoluevaltuuston 2. varapuheenjohtaja, että sieltähän me kaikki ollaan myös entuudestaan tuttuja, ja sitten mun mielestä onkin sen takia niin kiva tämä pormestarikampanja, jos tässä halutaan jotain kivoja juttuja sanoa, että on tavallaan tutut ihmiset omasta puolueesta, ja voidaan vaihtaa kuulumisia ja mielipiteitä ja kokemuksia. Mä kuuntelin äsken just Turun Sanomien paneelia, missä oli Li Andersson esiintymässä, ja hän just kans vertaili näitä meidän isoja kaupunkia ja kokemuksia näistä pormestariehdokkaista tai pormestarin kokemuksista, että miten on viety käytäntöön, niin se on mun mielestä tosi mielenkiintoista. Ja anteeksi, tuli puhelu, laitoin sen pois. Sitten toi, no, mut mä voisin sit myöhemmin ehkä kertoa muutamia Turun kuulumisia, Turun lähiöihin liittyviä asioita, ja tosi kiva, että saatiin järjestymään tämä tilaisuus. Joo, kiitos. Kiitos Mirka. Ennen kuin päästään Korhosen Maran lauteille niin sanotusti, niin Tamperehan on se, jossa pisimpään on ollut käytössä pormestarimalli. Meidän ryhmä täällä on, näkee sen hyvät ja huonot puolet, mutta meillä ehkä niin kuin Tampereella ei ole realistisia mahdollisuuksia siihen pormestariin, mutta sitten taas apulaispormestari on ihan realistinen. Meillähän on Tampereella pormestarimalli luo valtuustoon semmoisen oppositiohallitusasetelman. Mä en ole ollenkaan vakuuttunut, että se on hyvää ja toimivaa kuntapolitiikkaa, mutta niin se on meillä jotenkin niin kuin lähtenyt siihen, että meillä on vahva se pormestarikoalitio, jolle sitten valta ja päätöksenteko paljon keskittyy, ja sitten meillä on se oppositio. Sehän on tietysti aina sitten, niin kuin sulla on enemmän valtaa, jos sä pääset sinne jo tavallaan sinne hallituksen piiriin, mutta mä en ole ollenkaan vakuuttunut, että tämä on järkevää kuntatasolla, mutta palataan tähän vielä varmasti. Mutta enemmän kuin puhutaan pormestarimallista, niin puhutaan niistä lähiöistä, koska me kaikki tullaan Suomen suurimmista kaupungeista, niin takuulla meillä on siihen sanamme sanottavana. Mutta nyt Martti, ole hyvä. Kiitoksia Minna ja kiitos kutsusta saapua tähän teidän tilaisuuteen. Meillä täällä pohjoisessa, kun meillä kaikki on vaatimattomampaa kuin siellä rikkaassa etelässä, niin meillä ei tietenkään ole pormestareita, mutta meillä on tämmöinen duaalimalli Oulussa. Eli meillä on päätoiminen kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja sitten meillä on 3 isoa lautakuntaa, sivistys- ja kulttuurilautakunta, hyvinvointilautakunta ja sitten yhdyskuntalautakunta, jonka toimiala on käytännössä maankäyttö, kaavoitus, tekninen sektori, vesilaitos, vesihuolto, niin puistot niin edelleen. Ja meillä on niissä puolipäivätoimiset puheenjohtajat, että minä vedän meillä yhdyskuntalautakuntaa, eli käytännössä maankäyttöä, kaavoitusta, että me ei käydä pormestarivaaleja niin kuin tässä mielin kun te siellä rintamailla. Se on tämä vaatimattomuus. Mutta itse asiassa Minna pyysi enempi tästä lähiöpuolesta puhumaan ja lähiön niin kuin, lähiöiden tulevaisuudesta, miten me niitä hahmotetaan. Ja meillä on mielenkiintoisia hankkeita, muutama tässä menossa. Mä ne esittelen teille hyvin tiiviisti ja lyhyesti.
Mulla oli värikuviakin, ne olisi ollut mukava katella, kun ne olisi värikuvina ollut, kun normaalisti meillä on tietenkin mustavalkoisia, kun ei sitä väreihin ole paljon varaa, mutta että niin tässä digimaailmassa ne olisi ollut värillisinä. Mut meillä on tämmöinen valtakunnalliseen tähän lähiökehittämisohjelmaan liittyen, niin meillä on tämmöinen Kaijonharjun alue, että jos te nyt sielunne silmin panette itsenne lenteleen tänne joko droneella tai sitten jonakin muuna henkiolentona Oulun yläpuolelle, niin tämä kaukova Kaijoharju sijaitsee noin 6 kilometriä keskustasta pohjoiseen. Siinä on isoja asuntoalueita ympärille ja siellähän meillä on siinä Kaijonharjun alueella myös Linnanmaan yliopistokampus, jossa on ammattikorkeakoulu ja yliopisto samassa. Tämä on niin kuin kohtuullisen ikääntynyt tämä Kaijoharjun alue, että jos mä muutaman luvun sanon semmoisen niin kuin nostoluvun, että siellä on 70-luvulla rakennettu noin 26% asunnoista, 80-luvulla 31% asunnoista ja 90-luvulla 40% asunnoista, eli kohtuullisen vanha asuntokanta. Kerrostaloja on 81%, sitten rivitaloja. Ja vuokrakäytössä tuolla alueella on 71% kaikista asunnoista, joka kuvastaa sitä, että siellä on oppilaita kohtuullisen paljon ja oppilas niin kuin potentiaalista väkeä. Ja sitten yksi luku sellainen, joka on ehkä hyvä teidän muistaa, niin siellä on 28, pikkusen vajaa 30% ARAn vuokra-asuntoja. Et kohtuullinen määrä sitä ARA-asuntokantaa. Sitten lukuarvojen kautta, jos tämä niin kuin katsoo henkilöinä, niin siellä on asukkaita noin pikkusen vajaa 4000. Ja jos me katsotaan sitten se yliopiston kanssa ja ammattikorkeakoulun kanssa noin 8000, että jos Kaijoharju Linnanmaa yhdistetään. Niistä on opiskelijoita noin 20% ja Oulussa keskimäärin väestöpohjaan nähden on 10%. Keski-ikä on nuori 34 vuotta. Työllisyysaste on 49, eli työttömyys on korkea, se on 21% tuolla alueella. Ja sitten vieraskielisten osuus on 18%, kun se on 4% täällä meillä muualla Kanta-Oulun koulun alueella. Mutta sitten taas korkea-asteen tutkinnon suorittaneita on 33%, että lähellä kaupungin muuta keskiarvoa. Ja sitten ehkä yksi luku vielä, kun näitä nyt teille luettelen, niin keskitulot on noin 20 000 euroa vuodessa, että se on niin kuin tällainen väestöryhmä, johon tämä niin kuin kohdentuu tämä lähiöohjelma. Ja me on tehty siihen 2019 kaavarunko, ja se kaavarungon kautta niin sillä mahdollistetaan se asukasmäärän ja työpaikkojen määrän noin kaksinkertaistaminen, eli meillä on kohtuullisen hyvä pohja lähteä sitä lähiöohjelmaa siellä toteuttamaan ja viemään eteenpäin. Ja me on sitten lähdetty tästä lähiöohjelman niin kun kokonaisuudesta katsoon sitä, että mitä siinä niin kun haetaan ja mitä siellä tarkoitus on tehdä. Ja kyllä me äkkiä tultiin siihen tulokseen, että se tarvii poikkihallinnollisia toimia, se on ihan niin kun selkeä. Että se koko lähiöohjelman idea pitää olla poikkihallinnollinen ja ne ehkä nostot, mitä mä haluan nostaa siitä, niin on se, että yritetään ehkäistä tämmöistä asuntoalueiden eriytymistä. Se on yksi pääpointti, lisätä asukkaiden hyvinvointia, mutta samalla myös sitä osallisuutta. Että saataisiin niitä ihmisiä sieltä oikeasti kehittämään sitä aluetta. Ja sen kautta niin kun lähestyä sitä alueen elinvoimaisuuden nostamista ja samalla huolehtia siitä, että siellä on palvelut riittävät ja se asumisen taso pysyy riittävän hyvällä tasolla. Ja kun sitä nivelletään sit koko kaupungin kehittämiseen ja strategiseen johtamiseen, niin ei siinä oikein jää mitään muuta kuin se, että meidän pitää saada sitten iso poikkihallinnollinen hanke. Ja tästä me on niin kun lähdetty sitä rakentamaan ja nyt me on tehty melko paljon hankkeita niin, että kaupungin omalta puoleltaan, mutta myös asukkaiden ja muiden sen alueen toimijoiden yhteistyötä saataisiin vahvistettua. Tämä ympäristön ja sitten näiden tilojen ja toimintojen suunnittelu on ollut sellainen iso haaste, että löydetään yhteistä säveltä siihen ja yhteisiä näkemyksiä. Se
on se asukkaiden osallistaminen hirveän helppo sanoa, että sitä pitää tehdä, mutta nyt kun sitä käytännössä sitten yritetään viedä eteenpäin, niin ei se ihan hirveän helppoa olekaan, että sitä siihen pitää niin kuin keksiä ja panna toimeksi ja luoda uusia mahdollisuuksia, toimintatapoja. Ja ehkä tuossa on niin kuin selkeästi noussut esille se, että sen pitää myös tuoda konkreettista tulosta. Että ei riitä vaan, että sit kauniisti puhutaan esimerkiksi kaavahankkeiden osalta. Sen pitää selkeästi niin kuin vaikuttaa myös sit siihen kaavoituksen sisältöön. Ja sen vuoksi me on näitä yleisötilaisuuksia nyt pidetty paljon. Sitten on nämä lasten ja nuorten osallistaminen tähän mukaan, niin sillä me on ajateltu niin, että sillä selvästi saadaan yhteisöllisyyttä lisää ja sitä kiinnittymistä siihen alueeseen, että se on vähän sama kuin kun te katsotte esimerkiksi yliopistokaupunkien osalta, niin kyllähän se hyvin monta kertaa niin on, että se nuori väki, joka valmistuu, niin jää myös sille paikkakunnalle valmistuttuaan, koska siellä on ollut harjoittelupaikkoja, siellä on ollut kaikkea sellaista, joka niin kuin luo sitä kiinnittymistä siihen alueen mahdollisuuksiin. Ja sitten on isona niin kuin mä palaan siihen vähän tuo yhden hankkeen kautta, niin on tämä ympäristövastuun lisääminen ja myös sillä puolella se vaikuttamismahdollisuuksien kasvattaminen ja että annetaan niin kuin mahdollisuuksia edistää sitä ympäristövastuuta myös käytännössä päätöksenteon kautta. No sitten on nämä tutut tietenkin markkinointi-imago, että ne pitää nostaa esille, mutta siellä pitää olla sitten kohtauspaikkoja, tilojen monikäyttöisyyttä ja ei isoja kynnyksiä niiden tilojen hyödyntämiseen. Me on melko paljon nyt tuolla alueella etenkin panostettu puistojen virkistys- ja viheryhteyksiä suunnitteluun, kehittämiseen, että tulisi tätä niin kuin sitoutumista ihmisiltäkin sen alueen niin kuin kehittymiseen ja sen ihmisen sitomisen tavallaan sitä kautta myös siihen alueen kehittymisen näkökulmiin ja siihen, että he ovat mukana kiinteästi. Lapsi ja nuori on tarkoitus tuoda osaksi ihan selvästi niin kuin näkyvää kaupunkia, että panostetaan toimintapaikkojen suunnitteluun sinne alueen ytimeen sekä vuorovaikutteisen toimintamallin edistämiseen, että lapset ei ole missään sivussa, vaan ne on siinä niin kuin ytimessä. Tähän on niin kuin se karkea lähtötaso, mistä me on lähdetty kehittämään, ja me hyödynnetään nyt täydennysrakentamista siellä. Siellä meillä on, mä tuon vihreän korttelin esittelen sun vähän tarkemmin tuossa myöhemmin, ja jonkun sanan sanon tuosta lähimmäiskorttelista. Et meillä on niin kuin kaksi tämmöistä niin kuin hanketta lähtemässä liikkeelle, jotka on selvästi jotakin uutta yritetään myös luoda. Mutta kun se alue on Oulussa kahden järven, Pyykösjärven ja Kuivasjärven rannat ovat niinku tätä aluetta, niin yritetään tämä järvien rantojen avaaminenkin hyödyntää. Et mitään järvien rantoja ei tukita, vaan ne on avoimia. Kuntoreittien kautta saadaan sinne yhteys muihin verkostoihin, mutta nyt rakennetaan parasta aikaa sinne uusia kosteikkoalueita, että me saadaan imetyskenttiä sinne ja sitä kautta sitten myös puhdistettua noita vesistöjä. Ja sitten kulttuuri on, ja tapahtumat on niin kuin isossa roolissa tämän alueen korttelien kehittämisessä, että et sinne tulee asukastupaa, monitoimitilaa, monitoimitalotilaa, jossa on niin kuin mahdollisuuksia yhteisöille, taiteille, kulttuurille. Tapahtumapaikkoja tuonne keskustaan on tarkoitus kehittää tämmöistä lumofestivaalia ja kulttuurisuunnittelun hyödyntämistä tällä alueella. Sitten jos me katsotaan näitä muita toimintoja, niin ne kohdistuu pitkälle tuohon lapsiin, nuoriin, kouluun, nuorisotoimeen ja yritetään myös tätä osallistuvaa budjetointia tuolla puolella saada aikaiseksi. Esteettömyyskartoitus tulee olemaan ja sitä kautta myös sit parannukset tähän esteettömyyteen. Ja ehkä sen voisi niin kun sanoa yhdellä sanalla, että tämmöisen turvallisuuden parantaminen on merkittävässä roolissa tuolla alueella. Se lähimmäiskortteli, josta mainitsin, niin siinä on tarkoitus, se on hanke menossa eteenpäin, niin siinä on tämmöinen asumisen ja palvelujen yhdistävä hybridikortteli muodostaa, jossa on monenlaista siellä sisällä.
Mutta ennen kaikkea minun mielestä se fiksuin ajatus on siinä, että se on mahdollisimman sekoittunut asukasrakenne ja asuntojakauma. Että sitten ei tule niin kuin mitään sellaista, jossa on joko nuoria tai lapsettomia tai lapsellisia tai vanhuksia tai mitä tahansa. Ja sinne luodaan myös ja tehdään asukastupaa ja sitä kautta sitten yhteisö- ja tapahtumatilaa. Meillä on tänä vuonna tontinluovutuskilpailu tästä alueesta ja sitten nykyaikaisen monitoimitalon väliaikainen käyttö ennen purkamista, eli yritetään saada niin kuin sekin hanke liikkeelle. No se tämä vihreä kortteli lopuksi, mä jo vien liikaakin aikaa, niin meillä on siinä alueella ihan uusi niin kuin asuntoalue lähtemässä liikkeelle, jossa yritetään nyt panostaa selvästi tähän hiilineutraalisuuteen ja yhteisölliseen uuteen asumiseen. Mä oon melko paljon panostettu nyt sen kaavahankkeen sisältöön ja siihen asumiseen kaiken kaikkiaan, mutta meillä on myös tavoitteena löytää siinä selviä ratkaisuja rakentamiseen ja sen asumisen aiheuttavien ilmastopäästöjen vähentämiseen. Et meillä on esimerkiksi energiamalleja nyt simuloidaan parasta aikaa, että saadaan optimaaliset ratkaisut hiilijalanjäljen pienentämiseksi. Meillä on tarkoitus käyttää siellä säästäviä menetelmiä silloin, kun joudutaan käyttämään betonia terästä, että saadaan niiden määrät väheneen. Vaipparakenteiden optimointi ja hukkaneliöiden poistoa, eli yritetään mahdollisimman tehokkaasti tehdä. Ja se koko idea on siinä, että tällä rakentamalla vihreästi luodaan kestävää ympäristöä ja elämisen ratkaisuja, joka tukee sen alueen kehittymistä, jossa on myös sit kaupunkiviljelyä, kompestointia, luomutoria, lähiruoan yhteishankintaa ja niin edespäin. Ja ennen kaikkea lopuksi sanon sen, että me panostetaan paljon joukkoliikenteeseen, pyöräilyyn, sähköautojen mahdollisuuteen tulevaisuudessa. Nämä on niin kuin tämän lähiöohjelman niitä isoja pointteja, mutta puheenjohtaja, nyt mä lopetan, kun minä huomaan, että minulle käy kuin vanhalle toimitsijalle, että ajatus katkesi 15 minuuttia sitten, mutta puhe jatkuu, että jossakin kohti topsahtuu, niin minä kiitän ja vastaan mielelläni kysymyksiin. Kiitoksia. Kiitos Martti. Se on semmoinen poliitikon perusominaisuus puhua pitkät pätkät. Ennen kuin päästään Mirkan ja Paavon ääneen, niin pakko tarttua tuohon viimeiseen joukkoliikenneasiaan. Eilen pääsin testiajolle Tampereen ratikkaan ja pääsin sillä huristelemaan hervantaan. Ja se on kyllä niin kuin hyvin, hyvin konkreettinen niin kuin se, että mitä tarkoittaa se, että kaikki kaupungin osat ovat saavutettavia niin, että se on, kaupungin osa on saavutettava ja että sieltä myös sitten niin kuin muut kaupungin osat ovat saavutettavia. Ja tietysti Tampereella tavoitteena on laajentaa sitä pikaratikkalinjaa. Ja tässä puheessani täysin myös olen ainoa täältä sisämaasta, että muut ovat näitä onnellisia merenrantakaupunkeja. Tamperehan brändää, no ei oikeasti brändää itseään, mutta aina vitsailee, että ollaan Pohjoismaiden suurin sisämaakaupunki, mikä on niin kuin hervoton vitsi. Meillä Tampereella lähiötyötä on tehty muun muassa niin, että me ollaan pikkuhiljaa kääntymässä siitä, että aikaisemmin ehkä vähän keskitettiin palveluita keskustan alueelle, niin nyt ollaan palauttamassa alueiden hyvinvointikeskuksiin niitä. Esimerkiksi Tesomalla isossa lähiössä meillä niin tehtiin hyvinvointikeskus, missä on terveyskeskus, sosiaalitoimeen, muita palveluita, kirjastoa, kauppaa, postia ja vaikka mitä. Ja se on niin kuin selkeä sellainen Tesoman keskus siinä, ja se on saanut kyllä valtavasti kiitoksia ja hyvää palautetta. Mutta päästän ensin ääneen Paavon ja sitten Mirkan. Paavo, ole hyvä. Kuuntelin Maran puheenvuoron siitä, miten ne pohtii lähiöiden kehittämistä Oulussa. Siinä on hyvin paljon samaa, mikä Helsingissä on ajatuksena, että jos nyt pannaan sivuun nämä perussuomalaiset dystopiat siitä, että autot palaa ja vuodit viuhuu Itä-Helsingissä, niin tosiasia on se, että Helsinki, jossa on 6500 asukasta, Espoo ja Vantaa, kun on käytännössä kiinni kasvanut ja maailmalla mehän ollaan miljoona kaupunki, eihän missään muualla siis erotella sitä, että mikä on kunnallisesti kuuluu juuri siihen kaupunkiin, vaan otetaan se niin kuin yhtenäinen kaupunkialue, niin Helsinki on tosiasiassa miljoona kaupunki. Niin me ollaan pystytty välttämään tämä alueellinen eriytyminen ja segregaatio varsin hyvin. Verrattuna oikeastaan mihin taas eurooppalaiseen
tai maailmalla olevaan kaupunkiin. Ja kyllä keskeinen syy on se, että on vuosikymmeniä harjoitettu jo sosiaalisen sekoittamisen politiikkaa. Eli ajatuksena on se, että kaikilla alueilla on kaikenlaisia asuntotyyppejä, on kohtuuhintaista omakustanneen aravuokra-asuntotuotantoa, on välimuotoja, joissa on asumisoikeutta, mutta myös Helsingin oma malli on se, että on omakustanneperusteista omistusasumista, eli hitasia, ja sitten on kovan rahan vuokra- ja omistusasuntoja. Ja tämä niin kuin hyvin suunniteltunahan se johtaa siihen, että tavallaan hyvin erilaisista taustoista, hyvin erilaiset ihmiset niin kohtaa niissä lähipalveluissa, erityisesti kun puhuin aikaisemmin siitä, että miten oleellista on se peruskoulu, joka on keskellä lähiötä, niin samalla luokalla on hyvin erilaisista taustoista. Mä ajattelen, niin kuin mä oon Pasilasta kotosi, joka ei niin kuin varsinaisesti ole lähiö, vaan kantakaupungin jatke, mutta käytännössä struktuuriltaan täysin lähiö. Niin meillä oli siis selkeästi niin, että siellä oli koko Länsi-Pasila oli eteläpohjoissuuntaisesti rakennettu niin, että keskuspuiston reunalla oli kovan rahan asuntoja, keskellä meni tämmöistä välimuotoa hitasia, ja sitten oli näitä omakustannen vuokra-asuntoja. Ja kaikki oli aina vierekkäin, koska ne meni yhdessä niin kuin ketjussa, niin aina oli vierekkäin, joka johti siihen, että jos mä ajattelen niin kuin mun esimerkiksi peruskoululuokkaa, niin samalla luokalla oli pörssinjohtajan tytär, siellä oli 80-luvullakin oli työttömyyttä, niin oli työttömien lapsia, oli mun kaltaisen keskiluokkaisen perheen pikkuvirkamiehen sairaanhoitaja, äidin lapsi, oli taksikuskien, oli kaupan kassa. Eli tällä tavalla niin kuin yhdistyy ja meillä on sellainen yhteinen kokemusmaailma. Ja jos vaikka niin kuin mennään Ruotsiin esimerkiksi, niin siellähän on paljon enemmän yksityiskouluja, siellä on paljon eriytyneemmät asuinalueet. Siellä oli tämä miljoonaprojekti, jossa rakennettiin aika yksipuolisia lähiöitä. Se on johtanut siihen, että kokemusmaailmat ei kohtaa ollenkaan. Syntyy sellaisia erilaisia kuplia. Tästä kiinni pitäminen on äärimmäisen tärkeää. Ja jos mä ajatellaan, että lähiöiden kehittämistä, niin oikeastaan kaksi asiaa minusta on oleellista. Toinen on se, että mietitään koko ajan sitä asuntorakennetta. Että niille alueille, joissa on paljon omistusasumista, niin sitten niille sitä kohtuuhintaista vuokra-asumista ja toisaalta alueille, jossa on paljon tätä aravuokra-asuntoja, niin niihin kannattaa täydennysrakentaa sitten taas omistusasumista. Toinen on se, että jos on paljon pieniä asuntoja alueella, niin sitten kannattaa tehdä lapsiperheasuntoja, ja sitten alueella, jossa on isoja asuntoja, niin pieniä, jolloin tulee tämä tasapaino siitä, että on eri ikäisiä, niin kuin eri kokoisia perheitä, eri taustasta olevia perheitä. Ja kyllä meidän niin kuin selkeä tavoite on, Helsingissähän suurin ongelma on asumisen hinta, ihan kohtuuttoman korkeat asumiskustannukset, asu sitten vuokralla tai omistusasunnossa, se on niin kuin ongelma kaikissa kaupungeissa, mutta kyllä se on vielä niin kuin tuplana ongelma Helsingissä. Mä muistan joskus, kun turkulaisten telakan kundien kanssa oltiin risteilyllä, ja kun ne kertoi, että paljon niiden vuokrakaksiot Aurajoen rannalla on, niin sillä ei saa edes yksiötä Kallion niin kuin huonokuntoisimmasta talosta, että se on niin kuin ihan omaa luokkaa vielä se ongelma. Niin tavallaan näiden niin kuin yhdistäminen on se yksi. Ja toinen on sitten ne lähiöiden palvelut, josta Minna musta puhui tosi hyvin siitä, että huolehditaan, että on kirjasto, on nuorisotalo, on se lähiliikuntapaikka, se lähiluonto, lähimetsät sellaisia, että ne on hyvässä kunnossa, niissä voi liikkua, niin sitä kautta tulee viihtyisiksi. Ja sitten nämä, mitä Mara erityisesti puhui ja Minna, niin nämä hyvät joukkoliikenneyhteydet. Eli tässä niin kuin rakentuu se hyvä lähiö ja niin kuin ajatus siitä, että välillä lähiöllä on negatiivinenkin niin kuin ajatus tai kuulostaa negatiiviset jotenkin korvassa, niin musta lähiö on niin kuin upea ja hieno asia. Kyllä. Mirka, ole hyvä. Kiitoksia. Ja Aurajoen ranta. Kyllä, täällä sitä ollaan melkein keskustassa, asutaan vanhassa mökissä. Kiitoksia Martille tosi hyvästä alustuksesta. Se oli tosi mielenkiintoinen. Sitä olisi voinut kuunnella vaikka kuinka pitkään. Mulla ainakin tuli 1000 lisäkysymystä ja tavallaan semmoinen tiedonjano, että jes, tätä lisää. Et kuulostaa niin hyvälle. Mutta mä ajattelin, että jos Turusta kertoo, niin ensinnäkin mehän ollaan niin kaupunkina pohjaratkaisultaan aika erilaisia. Et meillähän on juuri tässä
niin kuin se meidän vanha keskusta Turussa, minkä läpi Aurajoki virtaa. Sen jälkeen tulee semmoisia isoja puutaloalueita. Meillä on Portsa, Martti, Raunistola, missä itsekin asun. Ja sitten niiden niin kuin takana seuraavaksi tulee tämmöisiä vanhoja tyyliin 70-luvun lähiöitä. Niistä on just tullut semmoinen kirjakin, mikä olisi mielenkiintoista lukea, mutta on Runosmäkeä ja on Härkämäkeä ja on Varissuota, Halista, ja ne on hyvin erityyppisiä toi keskenään. Mä oon päässyt niissä kaikissa vähän käymään, ja tietenkin asuu kavereita niissä, ja ne on kaikki semmoisia hyvin niin kuin myös mun mielestä yksilöllisiä, ja se mitä nyt tietenkin korona-aikana on tosi paljon, että ihmiset tykkää käydä luonnossa, niin siis näissä on kaikissa ihan mielettömän hienot. Siis Turussa on tosi hienot kaupunkimetsät, ja kyllä mun mielestä niissä pitää lähteä myös liikkeelle, että ihmisillä on niin kuin paikka, mihin mennä ja ulkoilla ja kerätä voimia niissä. Mutta sitten meillä on tämmöisiä lähiökehittämiskohteita, tai meillä on tämmöinen hanke, ja siellä on, mun täytyy vähän luntata, siellä on niin kuin Runosmäki, Pernopansio ja sitten oli Lauste kohteena. Ja sitten näihin on just tämmöinen monitoimitalo tulossa, mitkä kyllä ehkä keskittyy aika paljon niin kuin lapsiin. Et siellä on vähän erilaisilla kompoilla, että on päiväkotia ja saattaa olla kirjastoa ja jotain aamupäiväkerhoa. Ja itse asiassa mä olin eilen semmoisessa järjestöjen paneelissa, mikä oli mun mielestä tosi tärkeä hyvä, koska kun tulee sote-uudistus, että mitä tapahtuu järjestöille ja mikä on niin kuin kunnan rooli, ja tässä keskustelussa tietenkin näkökulmat, mikä on lähiöiden rooli, että miten siellä esimerkiksi järjestöjen tilat ja järjestöjen se mielettömän hieno panos, minkä ne pystyy antamaan, niin miten heitä pystyisi sitten niin kuin kaupunki tavallaan tukemaan ja olemaan yhteistyössä just näissä lähiöissä. Mutta tietenkin se, että mitä niin kuin näillä järjestöillä on ihan mielettömästi annettava näille lähiön asukkaille. Ja mä huomaan vaan tässä nyt samalla chatissa on kysytty just ikääntyneiden yhteisölliseen asumiseen, niin kuin kaavoittamiseen liittyvä kysymys. Niin kyllä mun mielestä just esimerkiksi kun ollaan luomassa näitä monitoimitaloja ja muita, niin niissä pitäisi ottaa myös ikäihmiset huomioon, ikäihmisten toiminnallisuus. Että kyllä siinä pitää niin kuin kaikki ryhmät ihan vauvasta vaariin huomioida näissä palveluissa. Sitten jos mä voin sanoa siitä ratikasta, mitä mekin kyllä haaveillaan tänne Turkuun, osa haaveilee, osa ei, mutta mun mielestä yksi tärkeä linja olisi, koska meidän Turkuhan on vähän niin kuin semmoinen pyöreänmallinen, mutta meille on kanssa kehittymässä, kun meillä on keskusta, niin sitten meillä on toi Skanssin alue ja siellä heillä on Itä-Harjun alue ja siellä on myös niin kuin paljon korkeakouluopiskelua ja toivottavasti myös ammattiinstituutti tulee jatkossa olemaan semmoinen kampus, niin sinne, niin kuin siihen koko sektorille tulee niin paljon asukasmassaa myös, että se olisi kyllä niin kuin tosi perusteltua niin kuin saada siitä se linja etenemään. Mutta se, että miten siihen sitten, että päästään me siihen päätymään, niin se jää nähtäväksi. Mutta sitten mä olisin ehkä niin kun nostanut muutaman kysymyksen, mitkä on mun mielestä ehkä vähän haasteellisia tällä hetkellä, tai mitä mä oon kokenut. Yksi on niin kun terveysasemat, mitä mä oon huomannut Turussa, mitkä on paljon vaalien alla puhuttanut. Itse tietenkin lähden siitä, että pitäisi olla sitä perusterveydenhuoltoa ja niissä lähiöistä helposti saavutettavissa, mutta meilläkin on Turussa tällä hetkellä käy niin, että sieltä lähiöistä on aika paljon keskusta-alueelle siirretty niitä terveysasemapisteitä, ja mun mielestä se on kyllä vähän huolestuttava suunta. Esimerkiksi Marian terveyskeskuksen toi tulevaisuus täällä puhuttaa tällä hetkellä tosi paljon, ja tämä liittyy myös mun mielestä siihen, mitä nyt kun on julkisuudessa puhuttu paljon lasten ja nuorten mielenterveysongelmista, niin sehän koskettaa meidän kaikkien kaupunkia, että miten se hoidetaan, niin mun mielestä nämä terveyspalvelut on tosi, tosi oleellinen. Yksi, mistä on tullut paljon yhteydenottoja tai on haluttu puhua, niin on myös tietenkin varhaiskasvatus ja se, että kuinka esimerkiksi varhaiskasvatusryhmissä, jos lasten, vieraskielisten lasten osuus nousee yli 50-60%, niin kukaan ei oikein opi kunnolla suomea, ja sitten kun he menee siihen kouluun, niin sitten siellä koulussa pitää kuitenkin ottaa koppi. Et mitkä olisi niitä malleja,
että miten saisi tavallaan ehkä vähän sekoitettua näitä ja tavallaan kaikki pääsisi sitten oppimaan Suomen. Tämä mun mielestä varsinkin Turussa olisi perusteltu myös, että me voitaisiin puhua myös ruotsia täällä. Monille maahanmuuttajille ruotsin kieli olisi hyvin, hyvin oleellista. Ja sitten yksi kuuma peruna meillä on, mikä on nimenomaan tähän, missä Paavokin puhui näistä jos näin voi sanoa, todista vähän huonosti sanottu, mutta siis eri ihmistyyppien tai taustaisten ihmisten sekoittaminen. Meillähän on ollut aika iso asunnottomuusongelma, meillä on lähemmäs 400 asunnotonta, ja meillä on tuotu nyt sellainen Sininauha-järjestön asunto ensin, toimintaperiaate tänne, ja se on tuolla Hepakullassa, ja sitten sen nimi on Niittykoti, ja se on saanut jotenkin ihmiset aivan raivon partaalle. Siellä on siis tämmöistä, se on tämmöinen rauhallinen omakotitaloalue ollut, ja totta kai siis tämä asukaskunta on varmasti siis hyvin eroavaa tästä aiemmasta. Sitten siellä on tietenkin tullut kaiken näköistä kärhämää, sitten kovia korona-aikana, niin ei ole voitu pitää semmoisia keskustelutilaisuuksia, purkaa näitä tilanteita auki, ja siellä on selvästi niin kuin kriisiytynyt, siellä on omakotitaloyhdistykset ihan raivonvallassa ja lähettää koko aika sosiaalitoimen johdolle viestejä, että nyt tämä pitää täältä poistaa, että viekää se jonnekin muualle, ja osoite on tietenkin lähiöt. Ja sit, niin kuin, että itse asiassa mun mielestä niin kuin traaginen tämä tilanne, mutta saman aikaan tämä on niin kuin semmoisen yhteiskunnallisen keskustelun kannalta niin kuin tosi mielenkiintoinen ja tämä ilmiö, että miten ja tavallaan, että mitkä on ne avaimet, mitkä me löydetään purkamaan se tilanne ja jotenkin asettumaan. Itsehän kun asun tässä Raunistulassa, tämä on aika niin kuin menneisyydessään hurja alue, niin mun mielestä on just niin kuin Paavokin kuvaili, että meillä on täältä vanha puutaloalue, sitten meillä on paljon sekä vanhoja että uusia kerrostaloja, mutta sitten meillä on täällä myös lastenkoti ja täällä on esimerkiksi yömaja, asunnottomien yömaja tosi ihan vieressä ja tavallaan meillä esimerkiksi on totuttu siihen, että tää saattaa joku vähän päissään tuossa kävellä ja lauleskella ja poliisit saattaa iltaisin mennä ohi, mutta tavallaan se on löydetty jo se tasapaino ja pystytään kaikki elämään täällä rintarinnan. Me tämän kyllä ehkä henkilökohtaisesti odotamme myös se, että meillä täällä Niittykodin alueella tulee käymään. Niin tämmöisiä alustuksia ja terveisiä täältä Turusta, mitä saa tietty kanssa kommentoida, jos teillä on jotain yhtymäpintaa. Joo, kiitos. Kommentoin heti tuohon tietysti, kun teen työkseni sosiaalityötä ja nimenomaan tämän asiakasryhmän kanssa olen pisimmän työurani tehnyt niin kuin näiden ihmisten, jota kukaan ei koskaan naapuriinsa halua, eikä heidän palveluita kukaan koskaan naapuriinsa halua. Missä me ollaan onnistuttu on, että se palvelun tarjoaja on yhdessä niiden asiakkaiden kanssa tehnyt naapurityötä. Se on ihan niin kuin työmuoto, sosiaalityön työmuoto, että tehdään sitä naapurityötä, mikä niin kuin madaltaa, paitsi että se ihmiset oppii tunteen toisiaan, niin myös sitten niissä ongelmatilanteissa tiedetään, kehen ollaan sitten siinä palvelussa yhteydessä. Ja se on niin kuin ihan aivan ensiarvoisen tärkeää, että se onnistuu, tämän tyyppiset palvelut. Ja toinen on, mitä itse olen puhunut, mitä me tarvittaisiin aivan ehdottomasti, niin on palautuminen vanhaan semmoiseen niin kuin yhteisösosiaalityöhön, että meillä tarvitsisi olla siellä alueilla niin kuin sosiaalityötä, joka ei tee vain niin kuin yksilökeskeistä, vaan oikeasti tekee siinä koko yhteisön kanssa sitä. Se on työmuoto, joka vaatii aikaa, ja se on työmuoto, mikä vaatii resursseja, mutta se kyllä palkitsee sitten. Meillä on esimerkiksi Hervannassa sitä tehty 30-40 vuotta sitten hyvillä tuloksilla, mutta tällä hetkellä sille ei oikein anneta arvoa, vaan annetaan arvoa sille, niin kuin meidän koko yhteiskunnassa ollaan niin hemmetin yksilökeskeisiä, niin ei niin kuin nähdä, että voi tietyillä alueilla olla tietynlaisia niin kuin ongelmia, mitä voitaisiin niin kuin yhdessä ratkaista. Ja se on myös niin kuin semmoista, mitä toivoisin, että palautetaan. Ja sillä myös saadaan ratkaistua näitä niin kuin tämän tyyppisiä nimby-ongelmia myös, että ei haluta niitä. Koska on totta, että tietyissä palveluissa voi myös olla ongelmia sillä alueella, että ja sit, jos ei niistä puhuta keskenään, niin niitä ei varsinkaan saada ratkaistua. Että jos ei kukaan uskalla mennä kertomaan, että hei, älä pissaa meidän tähän porttikongiin, vaan sitten vaan niistä on pakko puhua, että sitten mekin myös, niin kuin nyt puhun ammattilaisena, että mekin myös osataan sen asiakkaille kertoa, että älkää menkää kusko sinne porttikongiin. Ja niitä kyllä saadaan niin kuin ratkottua. Mutta sehän joku asunto ensin periaatteen asumispalveluhan on niin kuin
aivan timanttinen, millä ratkaistaan asunnottomuutta. Meillä Tampereella on sitä myös käytössä ja pitäisi olla enemmänkin, koska sillä ratkotaan niitä ongelmia. Meillä on ehkä vaan, ei mennä tähän ehkä sen syvemmin, mutta te viedä niiltä lähiöiltä oikeastaan. Tämä on vähän niin kuin tämmöinen käänteinen lähiökeskustelu, mutta tietenkin tämä korona-aika nyt, jos sattuu täällä seuraamaan tai kuuntelemaankin ihmisiä, niin siellähän haluttaisiin tehdä just tämmöistä yhteisöllistä työtä. Mutta tietenkin kun on korona-aika, niin eihän ihmisiä voida kutsua tutustumaan ja ei voida kutsua grilliin iltaan ja sitten ainoa kokemus on just, että joku on mennyt ja grillannut jakkaran takapihalla, niin sitten se tavallaan aina jotenkin kärjistyy nämä jutut. Niin. Saanko mä tähän väliin sanoa, kun siellä joku kysyi sitä lähimmäis- tai sanoisiko tästä niin kuin sekoittumisesta siellä alueella, niin tämä lähimmäiskortteli-idea on nimenomaan se, että siellä on monilaista asukasryhmää, niin kuin sanoin, ihan vanhuksista sinne päiväkouluikäisiin ja vauvoihin. Ja sitten meillä on yksi sellainen, mä en tiedä, mä tässä mietin, että viitinkö mä nyt sanoa, kun se on kaupallinen hanke, mutta sanonpahan nyt, koska se mun mielestä on yksi onnistumisia. On tämmöinen kotikatu 365, siinä on useampi talo nyt saatu tehtyä siihen kortteliin. Sen idea on yksinkertaistettuna se, että siinä talossa asuu hyvin eri ikäisiä väkeä. Siinä on vierashuone kaikkien käytössä. Jokaisella ei tarvitse olla ylimääräistä vierashuonet. Siinä on erittäin hyvät varustellut keittiöt, yhteisötilat, saunatilat asukkaiden käytössä. Siinä on yhteiskäyttöautoa. Siinä on aulapalveluja, josta voi ostaa tarvittaessa erilaisia palveluja. Sitten iäkkäämpänä muun muassa hierontaa, tai ei nyt hieronta ole iäkkäiden, vaan jotakin terveydenhoitoon liittyvää tai vastaavaa. Jos te haluatte sitä katsoa, se on Kotikatu 365, se kortteli nimeltään, ja se on onnistunut. Sieltä tulee positiivista palautetta, siihen rakennetaan parasta aikaa paria kerrostaloa lisää. Hintataso on voitu pitää kohtuullisena, ja sitten meillä on myös asuntomessualue lähtemässä liikkeelle, joka on 2025. Meillä on kaavat siinä niin kuin alkuvaiheessa. Siellä yritetään ihan samaa, eli tätä sekoittunutta asujamistoa. Kiitos. Kiitos. Paavo. Tämä NIMBY-ilmiö on varmasti jokaisessa kaupungissa tuttu. Kun on se sitten mielenterveyskuntoutujille, päihdeongelmaisille, myöskin niin kuin esimerkiksi kehitysvammaisille ja niin edelleen, niin kukaanhan ei niitä vastusta, mutta ne pitäisi ottaa jonnekin muualle. Se johonkin on se suosituin paikka. Ja näissä minusta on oleellista se, mitä Minna sanoi, että puhutaan avoimesti, että ei niin kuin sanota, että etteikö olisi niin, että se näkyy jollain tavalla, tai käyttäjille ruiskujen vaihtopisteet ja muut. Eli niin kuin, jo, niistä syntyy ongelmia, niin kuin monista muistakin asioista syntyy ongelmia, mutta ne on ratkaistavissa, kun ne puhutaan auki. Ja toisaalta minusta on oleellista se, että pyritään jakamaan niitä aika tasaisesti ympäri kaupunkia, ettei synny niin kuin keskittymiä niistä. Ja sitten kolmas huomio on niin nämä palvelut, joita erityisesti mielenterveyspuolella tai päihdepuolella on, niin niiden pitää olla helposti saavutettavissa, että on tuo joukkoliikennekysymys. Ja mä muistan joskus, siitä on nyt jo aikaa varmaan 15 vuotta tai jotain, mutta nousi hirvittävä moraalinen kauhistelu, kun mä sanoin valtuustossa, että jokainen asunnottomia asuntola tai likaisten huumepiikkien vaihtopiste, niin pitää sijoittaa raitiovaunu tai metro reitille sen takia, että niihin pääsee pummilla toisin kuin bussiin. Eli on mahdollisuus esimerkiksi hakeutua niin kuin yömajaan ilman, että sulla on yhtään fyrkkaa. No sitten toinen, niin kuin, se oli, niin kuin, jos nostaa uuden näkökulman, vähän viitaten siihen, mitä kysyttiin tästä yhteisöllisestä asumisestakin, niin ikääntyneiden osalta laajemminkin, niin esimerkiksi Helsingissä taitaa noin 40% helsinkiläistä asua yksin. Se ei tarkoita, että on 40% yksinäisiä. Kyllähän voidaan asua parisuhteessa ja eri osoitteissa ja voi olla niin kuin hyvinkin yhteisöllinen, mutta asua itsekseen. Tämä tuli esimerkiksi, vähennettiin tästä liikkumisrajoituksesta, joka onneksi kaatui, niin mä kysyin siellä, että olette ihan vakavissanne, että
yksin asuvat kalliolaiset niin eivät saisi mennä metsään eikä saisi tavata yhtään ketään, niiden pitäisi olla vain sen neljän seinän sisällä, ettei tarvitse tästä maailmasta. Ja tämä pitää myös huomioida, ja mun mielestä se ajatus, että tehdään yhteisöllisempää asumista, jossa on kohtaamispaikkoja, jossa on niin kuin yhteisiä tiloja ja omia tiloja, niin se luo tähän niin kuin tavallaan, että kaupunkeihin, isompiin kaupunkeihin monesti kuuluu se, että myöskin sellainen niin kuin kaupungin hienous on se, että sä voit olla yhtä aikaa yksilö ja niin kuin tavallaan kadota siihen massaan. Mutta samaan aikaan siellä on se yhteisö ympärillä, joka ottaa myös mukaansa. Niin tämmöinen niin kuin uudet asumisratkaisut on sellaisia, jota tarvitaan kaikenikäisille. Mutta erityisesti niin kuin tämä vanhusten yhteisöasuminen on nousussa ja se on musta hirveän tärkeää. Turussa on myös kokeiltu tätä, tai tullaan kokeilemaan vanhusten tämmöistä uudenlaista yhteisöllistä asumista. Mun mielestä on tuolla hirveän sanottu siellä Karinakodin läheisyydessä. Ja mun mielestä on tosi hienoa, että lähdetään kokeilemaan ja etsitään erilaisia tämmöisiä yhteisöllisiä piirtejä. Kyllä mä ajattelen, että jos ajattelee tämmöisiä lähiöitä ja jos niiden ainoa kohtaamispaikka on se lähibaari, niin se ei ehkä ole niinku se paras, että kyllä siinä just pitäisi saada sitten, on se sitten lähikirjastoa tai niin kuin nuorille jotain nuokkaria tai muuta, että mihin oikeasti pääsee niin kuin eri-ikäisiin ja ehkä myös silleen, että eri-ikäiset niin kuin keskenään pääsisi juttelemaan ja tekemään. Se olisi tosi hyvä. Mut jos ajattelee niin kun, siis isojen kaupunkien kysymyksiä, niin onhan se tämä asumisen hinta. Kun se on se tosi iso kysymys. Ja oikeastaan mä kysyisin Maralta, että mulla on se käsitys, että Oulussa on paremmin pystytty huolehtimaan siitä, että se asumisen hinta asuu sitten vuokralla tai omistusasumisessa tai asumisoikeudessa, niin se ei ole karannut niin tolkuttomaksi kuin ehkä muissa näissä suurissa niin kuin korkeakoulu- ja yliopistokaupungeissa, kasvavissa kaupungeissa. Tämähän on niin kuin globaali megatrendi, että ei, niin kaupungit kasvaa ja ihmiset haluaa muuttaa kaupunkeihin. Ja aina siis asuminen ei tule koskaan olemaan kasvavissa kaupungeissa mitenkään erityisen edullista, että kun siitä on pulaa. Mutta Oulu on jotenkin onnistunut tässä paremmin ja mä oon ymmärtänyt, että yksi on ollut se, että siellä on pystytty niin kuin saamaan isompi joukko näitä rakentajia tai rakennuttajia, kuin, niin kuin se on yllättävää, että Helsingin kokoinen kaupunki, joka investoi yli 500 miljardia euroa joka vuosi kaupunki yksin, niin meillä on hyvin kapea se joukko, joka rakentaa. Niin minkälaisia toimia teillä on ollut siellä Oulussa, Mara? Et miten te olette onnistunut tässä paremmin kuin muut? Vai oletteko? No, jos minä vastaan suoraan, niin onhan me onnistuttu siinä ihan tilastojen valossa kohtuullisen merkittävästikin paremmin kuin muut. Et jos me katsotaan niin kuin isompia kaupunkia, sitten oli vasta viime viikolla tutkimus, ja siihen on oikeastaan mun mielestä kaksi sellaista se selvää isoa seikkaa. Ensimmäinen on maankäyttö ja kaavoitus, että me pidetään melko tiukkaa kumminkin maankäytön ja kaavoituksen linjaa, että se tahtoo olla, että sitä joudutaan vääntää jatkuvasti, että periaatteessa, että kaupunki kaavoittaa pelkästään omalle maalle, ja jos sitten kaavoitetaan niin kuin yksityiselle puolelle, niin yritetään vaikuttaa siihen maan hintaan sekä muihin siihen liittyviin seikkoihin, mutta kyllä se on ongelma. Esimerkiksi minä olen esittänyt niin, sanoisiko vasemmistolaisesti ajatellen äkkiä vieraan ajatuksen, että kaupungin pitäisi ostaa tästä keskustasta näitä tontteja, joita tulee myyntiin rakennusoikeuksineen, ja sillä säädellä sitä hintatasoa niin, että kaupunki on se vuokranantaja, koska ne menee nyt niin, että siihen tulee yleensä rakennusliike, joka ostaa sen, joka myy sitten välittömästi se eteenpäin jollekin säätiölle tai vastaavalle, ja silloin se kierre lähtee sen maan hinnan osalta. Että mä oon Helsingissä katsonut, että siellä taitaa olla rakennusneliötä kohti jo pahimmillaan yli 2000 euroa kerrosneliö maan hinnan osuus, ja jos te ajattelet 104 asunto, niin siinä on jo 200 000 siinä kerrostalon asunnon hinnassa maan hintaa, se on ihan järjetön, ja siinä on mitään järkeä. Sitten toinen on tuo, mihin Paavo viittasikin, että meillä on
oikeasti hyvää kilpailua siinä, että me esimerkiksi lautakunnassa jatkuvasti annetaan näille pienille ja keskisuurille tavallaan tämä nyt on ehkä korrekti ilmaisu, mutta tavallaan kasvatetaan niitä pikkuyrityksiä isommaksi sillä, että kaupunki antaa tontteja, jolloin syntyy kilpailua. Se tuntuu ihan hullulle, mutta se toimii, koska mitä parempi kilpailu siinä on, niin sen enempi se hyötyy se kuntalainen siinä asunnon hinnassa. Jos me pystytään pitämään asuntohintatasoa siellä 2,500 euron luokkaa neliö kerrostaloasumisessa, omakotitaloasumisessa mennään jopa alle, niin kyllä me on onnistuttu. Kiitos. Kiitos. Tämä olisi varmaan ihan oma keskustelun aihe, tämä Turun rakennuspolitiikka, mutta en ehkä lähde nyt näyttää kello olevan jo niin paljon siihen ollenkaan. Siitä voisi vetää ihan oman iltamansa. Mutta kyllä mä toivon, että siis meillähän oli, jos puhutaan näistä, meillähän on siis TVT, tämmöinen kaupungin oma vuokra-asuntoyhtiö, joka ARA-rahoituksella kanssa rahoittaa, mutta meillähän oli kokoomuslainen kaupunginjohtaja silloin, kun mä aloittelin mun poliittisturaa, ja se oli sitä aikakautta, jolloin kaikki kaupungin vuokra-asunnot tyyliin haluttiin myydä, ja niissä haluttiin päästä eroon. Nyt onneksi sitten tuli semmoinen seestynyt kausi, ettei niinku tapahtunut oikein mitään. Nyt siellä ollaan taas alkamassa rakentamaan, mutta sitten välillä tuntuu, että kaikki vanhat puutalot vedetään alas, ja sitten halutaan hirveästi, nyt on niinku tiivistämisen aika, koko aika vaan niinku tiivistetään, vaikka sitten Turku ehkä on kuitenkin sellainen, että kyllä mä ymmärrän, että pitää olla semmoinen kompaktius ja tietynlaisuus, mutta sitten tavallaan ei se saa mennä sen asumiskustannusten ja niinku viihtyisyyden suhteella sitten pois. Et se on varmaan myös semmoinen yksi aika tärkeä asia, mistä me tullaan tällä alkavalla valtuustokaudella puhumaan ja pitämään myös ääntä siis Vasemmistoliiton puolesta. Joo, tämä on todellakin, kaupunkien asuntopolitiikka olisi kyllä aivan ehdottomasti oman iltansa arvoinen. Meillä on siis Tampereella kaikki nämä samat ongelmat. Ja nyt kun me ollaan esimerkiksi rakennettiin tunneli, ja sen päälle tuli asuntoja, ja sinne rantaan tuli asuntoja, ja oli sovittu, että sinne tulee myös kohtuuhintaista asumista, niin sitten nyt kerrottiin, että se onkin täysin mahdotonta, että nyt se ei ole ensin millään onnistukaan se kohtuuhintainen asuminen sinne. Eli ne sitten kuitenkin rakennetaan ja ja sit kaupunki sanoo vaan, että aha, selvä. Ja sitten sinne tulee niinku niitä vaan kovan rahan asuntoja ja niinku todella kovan rahan asuntoja. Ja sitten tietysti meillä keskustassa tuohon tulee toi Areena, niin siihen tulee korkeita taloja ja ne asunnot on siis hinnoissa, että mulla ei kuunaan ikinään ole sellaisia summia, vaikka pistäisin koko sukuni rahat siihen, niin ne on niin övereitä ne summat. Toki siis sellaisiakin ihmisiä kaupunkiin tarvitaan niin kuin kaikenlaisia, mutta on se hurjaa. Mutta ei mennä siihen asuntopolitiikkaan. Ihan lopuksi, mun mielestä Mara nosti sen jo alussa sen osallisuuden, ja haluaisin siihen niin päätössanat, että jokainen pohtisi hieman sitä osallisuutta. Mä itse olen ajatellut ylipäätään, niin kun puhutaan kuntalaisten osallisuudesta tai puhutaan kaupungin osien osallisuudesta, niin se, että se ei voi olla sellaista, että me täältä ulkopuolelta tullaan ja kysytään teidän mielipidettä ja sitten poistutaan sen kuullun niin kuin kanssa ja sitten sillä asialla tapahtuu jotain tai ei tapahdu jotain. Osallisuus on huomattavasti laajempaa. Se on kaikkea sitä, mitä tässä on jo niin kuin puhuttu, että me tavataan toisiamme ja ollaan yhdessä toistemme kanssa. Ja se on vaikka sitä, että meillä on siellä kaupungin osassa oma teatteriryhmä, joka tuottaa niin kuin sille alueelle sitä osallisuutta. Se osallisuus ei ole aina vain sitä, että me kerromme päättäjille, miten pitäisi paremmin tehdä, tai viranhaltijoille, mitä pitäisi paremmin tehdä. Toki se on sitäkin, ja sen pitää olla myös sitä, ja sitä osallistavaa budjetointia ja muuta, mitä esimerkiksi Tampereella nyt on ryhdytty tekemään. Mutta itse haluaisin jotenkin nähdä sellaista niin kuin laajempaa yhdessä tekemistä siellä alueella, eikä vain niin, että me keskustasta kuljemme sinne lähiöön kuulemaan ja sitten poistutaan sieltä. Mutta jos on jotain hyviä vinkkejä, mitä tässä toisille voidaan jakaa, niin ja kaikille valtuutetuille ja muille, jotka tätä kuuntelee, niin kertokaamme. Aloittaako Mirka nyt? Mä ajattelen vähän niin kuin vastaavia asioita. Meillähän on myös kyllä ollut tätä osallistavaa budjetointia ja asukkaat on päässyt eri kaupunginosissa
kommentoimaan, ja meillä on ollut kaupunginosa viikkoja ja on kaikkia tapahtumia, mutta edelleen välillä tuntuu, että ihmisiä ja toimijoita kyllä sinänsä niin kuin muodollisesti kuunnellaan, mutta sitten, että kuullaanko heitä ihan oikeasti ja tullaan ymmärretyksi. Sitten kuitenkin tuntuu, että päättäjät on vähän ja johtavat virkamiehet siellä norsunluutornissa. Kyllä se pitäisi olla ehkä vähän avoimempaa tai semmoista juttua. Nyt meillä on yksi meidän, itse asiassa tuossa, mä huomaan chatista vielä sellaisen, en avaa sitä nytten enempää, mutta on noista taiteilijoiden työtilakysymyksistä. Ja siis Turkuhan oli vuonna 2011 kulttuuripääkaupunki, ja nyt siitä on 10 vuotta aikaa. Ja silloin just, silloin, mä olin silloin myös valtuustossa silloin 2011, niin toi taiteilijoille etsittiin niin kuin taiteilijatiloja, ja sit Turun kaupunki veti just osalta paikat alta, ja nyt kun me ollaan taas tavallaan juhlavuoden korvilla, niin sama tilanne, ja nyt just siihen liittyy myös tämä kuuntelu ja keskustelu, ja sit se on mun mielestä tosi mielenkiintoista myös, ja tietenkin on halu vaikuttaa siihen, että meillä on nyt taiteilijat hirveästi aktivoituneet, ja he on kertonut, että mitä he haluaa ja mitä he tarvitsevat, mihin he haluaisivat itse sitoutua, ja jotta he itse myös olisivat mukana tekemässä, ja esimerkiksi remontoimassa niitä tiloja ja muita, ja sitten tuntuu, että kaupunki kuitenkin vähän ehkä on väistämässä ja väkisin tyrkyttämässä jotain muuta, mitä ei haluta, niin se, että miten nämä nyt sitten kohtaa, niin se on tässä meidän kuuma peruna myös tällä hetkellä meidän täällä paikallistasolla. Kiitos. Paavo, ole hyvä. Jos jotain kaipaa, niin tavallaan koko ajan mennään eteenpäin, tulee hyviä asioita, mutta sellainen niin kuin yhteisöllinen ja yhdessä tekemisen kulttuuri on murentunut, ja se näkyy hyvin monella tavalla. Kalevi Kivistön kanssa, joka toimi Suomen Punaisen Ristin puheenjohtajana, niin puhui juuri siitä, että aktiiveja on vaikea saada. Siis, että ihmiset sinänsä kyllä mielellään tukee vaikkapa SPR-toimintaa, mutta se, että siihen aktiiviseen toimintaan mukaan lähteminen, niin siihen on iso kynnys. Johtuu tietysti siitä, että meillä on niin kuin entistä hektisemmäksi muuttunut työelämä ja koko elämä tavallaan samalla lailla aikaa, mutta jos ajatellaan sitä, että kaupunginosissa aikaisemmin oli se työväenyhdistys, joka tarjosi hyvin monipuolisesti kulttuuri-, liikuntatoimintaa, yhdessä olemista, oli kaupungin osayhdistykset, joissa oli paljon niin kuin aktiivista toimintaa, ei vain sitä nimbytoimintaa, ja keskitytä siihen, että mitä alueelle ei saa tuoda, vaan kehittämään aluetta. En halua sanoa, että kaikki kaupungin osayhdistykset nykyään on vain nimbyyhdistyksiä, mutta selkeästi tämä, myöskin urheiluseurat, oli kaupungin urheiluseurat, niin tänä päivänä ei ole enää sellaista seurayhteisöllisyyttä samalla tavalla, että ajatellaan sitä oman lapsen, oman tytön tai pojan joukkuetta enemmän kuin koko seuraa, ja ajatellaan, että urheiluseurat on liikuntapalveluiden tuottajia, joilta ostaa palveluita, eikä ajatella, että me ollaan osa sitä seurayhteisöä ja me rakennetaan se seura. Niin tavallaan tällaisen yhteisöllisyyden palauttaminen takaisin kaupunginosiin, takaisin lähiöihin, jos olisi mahdollista, ja jotenkin aina pitää itse ajattelemaan, että pitää positiivisesti katsoa eteenpäin, niin korona-aika, se kun me ollaan jouduttu ottaa etäisyyttä, me ollaan jouduttu olemaan paljon yksin tai pienessä perhepiirissä, niin jos se sitten niin kuin nostaisi esille sen, menet huomaamaan, miten tärkeät ne yhteisöt on, ja lähteessä on se yhteisölliseen toimintaan mukaan, niin toivon, että tämä herättää tällaista intoa aluetasolla positiivisella tavalla. Kyllä. Martti vielä, ole hyvä. Kiitos. Ajan säästämiseksi ei mulla mitään niin kuin enää tähän, te puhutte niin viisaita, että täällähän ihan hämmentyy tämmöinen pieni ihminen tällä lankojen päässä. Mutta kyllä se on selkeä, että meidän pitää panostaa siihen, että me saadaan ihmisiä mukaan tähän päätöksentekoon, koska ei sitä sitoutumista synny mitenkään muuten kuin sen kautta, että ihmiset kokee myös vaikuttavansa. Ja siitä syystä esimerkiksi meillä kaavaprosesseissa on erityisesti yritetty nyt panostaa siihen, että myös se palaute antaa sit toimia, ettei se ole vaan niin, että muodon vuoksi pidetään. Ja ei sitä ainakaan mulle, mä oon nyt tämän melkein 4 vuotta ollut nyt puheenjohtajana siinä, niin siitä ei tule negatiivista palautetta, päinvastoin positiivista, vaikka jokainenhan meistä ymmärtää tuon, mitä tuossa aikaisemmin Mirka ja
muutkin nosti esille, että esimerkiksi nämä palveluyksiköt, niin kyllähän se on aina se keskustelu kaavoituksen kanssa, että saako tulla vai eikö saa tulla, mutta pitää olla rohkeutta myös tehdä sellaisia päätöksiä, jotka ei kaikkia miellytä. Mutta kiitoksia ja todella mukava kuunnella ja mukava, kun sai osallistua, että olkaa iloisia ja reippaita ja ottakaa vaalivoitto kotiin. Kiitos. Näin kiitos. Kiitos. Kiitos kaikille keskustelijoille mukana olleille ja kiitos katselijoille ja kiitos kommenteista ja kysymyksistä. Vasemmistoliitto ei käy pormestarivaaleja, vaan Vasemmistoliitto käy kuntavaaleja jokaisessa kaupungissa, vaikka olemmekin nimenneet pormestariehdokkaita, mutta me käydään ensisijaisesti kuntavaaleja. Me tehdään puolueena tätä vaalityötä. Me halutaan tehdä sitä ihan joka ikisessä kaupungin kunnan nurkassa, ei vain siellä ydinkeskustassa ja meidän kaikille. Kiitos tästä illasta ja meidät löydät sosiaalisesta mediasta kyllä, jos on vielä kysyttävää ja haluat kommentoida ja tulla mukaan vaalityöhön. Kiitos. Kiitoksia ja hyvää pitkää viikonloppua, että monella osalla on perjantai vapaana, että Helsingissä huomasin, että osa kouluista otti sen aikaisemmin lauantaina niin, että saa 4 päivän vapaa ja osa ei ole ottanut. Se tuottaa selvästi haasteita, kun naapurikouluissa on vähän erilaiset aikataulut. Nautitaan nyt, kun on hieno ilma ja ilmat pihalle tai eduskunnassakin perussuomalaisten jarrutuspuheelta, niin ei tarvitse kaikkia öitä viettää nyt täällä eduskunnassa. Niin, joo, ja mullakin on ollut töissä aika kiirettä nyt, kun eräs nimeltä mainitsematon hallitus keksi tuon maksuttoman toisen asteen. Ja on pikkasen, meillä on siis Turussa sekä tilausjärjestelmäuudistus menossa koko kaupungissa, plus sitten maksuton toinen aste, niin voin sanoa, että kaksi näitä yhdistään, niin pikkasen on tuommoista tekemistä, plus sitten tämä korona, että ollaan ja ei olla, ja välillä ollaankin, ja taas ollaan hybridisiä, lähisiä, etä, niin se on. Mutta mä aion nyt lähteä Ruissaloon uimaan, että olipa kiva nähdä teitä pitkästä aikaa taas näin, ja voidaan taas pitää juttutuokioita. Kyllä, kiitos. Hyvät illat ja viikonloput. Moro. Yes, moi. Kiitoksia. Moi moi.